Hei muruset rakkaat Indigo Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja tää on nyt ihan vaan rehellinen bonusluento, koska mä tein, tai mä julkaisin nyt lauantaina sen alkukuun ja sit ystävänpäivänä tulee varmaan, mut lähtee ääni. Ystävänpäivänä tulee varmaan sitten puolen kuun ja täyden kuun luennot, niin mä ajattelin nakella teille tähän väliin vähän jotain viestiä, että on kollektiiville. Ei ole elementti eikä horoskooppimerkki uskollinen. Nyt vaan tuli hyvin vahvasti fiilis, että täällä on joku tärkeä viesti jollekulle tulossa. Eli tämä on nyt, tämä voi olla helmikuulle, tai sitten tämä on voinut tapahtua, tai sitten tämä on voinut, tai ehkä on meneillään nytten, mutta jotain nyt haluaa tulla esiin teille. Eli mitä on mun rakkaille örvelle? Katsellaan tuosta energiaorakelikakasta alkuun viestit. Mitä näkyy mun örvelle takkaille? Helmikuulle. Tai noin niin kuin muutenkin. Mitä viestiä tahtoo tulla läpi örvelle? Mitä viestiä mun örkeille? Ja sieltä tuli nippu. Mä aion ottaa noin, mitkä kääntyi tohon. Pakan pohjalle jäi käänteinen man holding a coin. Tää puhuu mulle, tai merkitsee mulle monesti maa-elementtiä. Härkäkauris neitsyt. Voit olla itse jotakin näistä merkeistä, voit olla tekemistä näiden kanssa, mutta en pakota. Sitten tänne hyppäs. The world. Käänteisenä. Ja adjacent possibilities. Mä en ole varmasti tällaista adjacent possibilities, eli rinnakkaisia mahdollisuuksia, sekä door to personal healing and happiness, eli ovi henkilökohtaisen paranemisen ja hyvinvointiin. Eli täällä on näitä ovia. Sulla voi olla tilanne, paljon vaihtoehtoja, et ehkä tiedä mitä valita, minne mennä, mihin suuntaan, mutta joku näistä ovista on sulle oikea ja tää on ihan oikein päin. Eli joku näistä ovista on sulle oikea ja kun sä käyt siitä, niin se johtaa onneen, paranemiseen, parempaan paikkaan, missä sä nyt oot. Kato, kuka ei tuolla halus olla. Siellä on sateenkaari, kyyhkynen. Kyyhkynen puhuu rakkaudesta, sateenkaari siitä, että vaikeudet on päättynyt, lumpeita. Käänteinen maailma puhuu jostain ehkä vision puutteesta tai jonkinlaisesta yhteyden heikentymisestä. Et ehkä osaa nähdä asioita oikeassa perspektiivissä, et välttämättä oikeassa perspektiivissä vielä, mikä tämä sun tilanne mahdollisesti on. Pakan pohjalla tosiaan tämä käänteinen man holding a coin, mies pitelee kolikkoa. No niin, hienoa aina kääntää. Eli tämä voi viitata johonkuhun maskuliiniin sun elämässä, joka ei ehkä ole kovin epäluotettava, tai hän ei ole kovin vakaassa, ei ole kovin epäluotettava. Mitä ei ole ehkä kovin vakaa, ei ole ehkä kovin luotettava, ei ole ehkä kovin vakaassa paikassa tällä hetkellä. Tämä voi merkitä myös omaisuuden tai rahan hupenemista. Tämä voi edustaa myös ihmistä, jolla ei ole parhaat intressit mielessä sun suhteen. Tämä voi olla joku, joka yrittää käyttää sua hyväkseen jollain tavalla. Ei ole pakko. Mutta tämä voi edustaa sua tai jotakuta sun elämässä. Mutta jotain tämmöistä epävakautta, runsauden puutetta tai ehkä runsauden menettämistä. Sun jalansija tuntuu ehkä olevan vähän hukassa. Mutta sulle tulee esittäytymään
monia ovia, monia mahdollisuuksia. Ne on ihan kummallisissa paikoissa. Täälläkin näitä ovia on lattiassa, katoissa ja seinissä. Eli mistä valita, mitä valita, minne mennä, mitä tehdä. Mutta joku niistä ovista ihan varmuudella kuitenkin vie henkilökohtaiseen onneen ja paranemiseen. Että tiedätte. Mä katson tästä mun muinaisesta pakasta. En lue käänteisiä tästä ollenkaan. Mitä viestejä on mun örvelöille? Helmikuun uudelle ehkä. Mitä viestejä tahtoo tulla läpi? Käyttäkää minua kanavana. Tämä viesti sellaisena, kun ne on ihmisille tarkoitettu. Sekä niin. Käänteinen maailma, tätä katselen nyt tässä, se saattaa myös puhua, asiat ei ole, miltä ne näyttää olevan. Jos seuraat mua Instassa, niin tein just aiemmin tänään niin ton viikkokatsauksen sinne, ja sinne tuli tämä Neptunus, eli kaikki ei tosiaankaan ole sitä, miltä näyttää, jotain illuusioita, unia vai painajaisia. Ja pakan pohjalle jää miekkojen ysi. Sitten meillä on maljojen ritari, kohtalonpyörä ja lanttien lähetti. Ehdottomasti pelkoja. Miekkojen ysi puhuu peloista, murheista, painajaisista, huonosti nukutuista öistä, huolista, murheista, stressin aiheista. Asioita, mitkä valvottaa sua öisin, ne pyörii päässä niin kuin jotkin hikiset kärpäset kesäkuumalla, ne ei anna sun nukkua. Mutta miekkojen ysissä on tämä, että ne on tätä jossittelua, ne on pelkoja. Ja pelot ei välttämättä tarkoita sitä, että ne on todellisuutta, mutta se sun murhe ja huoli asiasta tai asioista on todellista. Mutta ne pelon aiheet ei välttämättä ole. Sulla voi olla pelkoa tai huolia tai murheita, just mitä tulee ehkä talouteen. Mitä tulee talouteen tai vakauteen, työpaikkaan. Ehkä tämä voi meinata myös jollekin työpaikan tai aseman menettämistä. Jonkinlaisen jalansijan menettämistä. Mutta se voi avata ovia uuteen. Maljojen ritari puhuu tunteesta, rakkaudesta. Tämä on vesienergia, kalaskorpionin rapu. Tunteisiin perustuvaa liikettä. Mä nyt kyttän koko ajan tässä tätä käänteistä lanttimiestä. Ehkä jollakin on mennyt hattuun. Ehkä joku on, mä taisin puhua tässä edellisessä tulkinnassa, enkö puhunutkin? Tästä materiasta ja siitä, miten siitä on saattanut tulla jollekulle pakkomielle. Ja joku saattaa nyt olla ehkä menettämässä jotain, tämä false sense of security, eli tämä väärä turvallisuuden tunne, jos on nojattu liikaa materiaalisiin asioihin, materiaaliseen hyötyyn, 3D-asioihin, 3D-yhteyksiin. Mutta siitä ehkä sitten seuraa, että kun nehän on niin kuin ekoon pohjautuvia asioita. Ja kun ekoon pohjautuva asia väistyy, niin silloin on pakko kuunnella sydäntä. Ja silloin kuullaan se sydämen puhe. Eli tämä meinaa sydämen tunteisiin liittyvää toimintaa. Jonkinlainen teko, tämä voi olla tunteiden tai rakkauden ilmaus. Mennään sinne, minne sydän kehottaa menemään. Kuunnellaan omaa sydäntä. Kohtalonpyörä kertoo sitä, että asiat tulee muuttumaan, asiat tulee liikkumaan. Tämä voi mennä uutta elämänvaihetta, kirjaimellisesti ehkä niin kuin fyysistä liikettä, mutta kuitenkin onnekkaita elämän muutoksia. Sitä, että kohtalonpyörä pyörähtää, asiat menee eteenpäin, asiat pyörähtää eteenpäin uuteen vaiheeseen.
Tämä meinaa sitä, että esteet nousee sun edestä, mikä on aikaisemmin pitänyt sua ehkä jumissa, tai jotain kohtalon sanelemaa, mikä tahansa tämä on tai mikä tahansa tämä on, niin tämä on niin kuin fated event, eli kohtalon sanelema tapaus tai tapahtuma. Lanttien lähetti on maa-energia, herkkäkauris neitsyt, täällä oli jo maa. Kun mä sanoin, että se on mulle maa, niin se on silloin mulle maa. Tämä voi olla uusi tilaisuus, tämä voi olla uusi työpaikka, tarjous työstä, tarjous kodista, joku kuulan arvoinen käytännöllinen tilaisuus. Tämä voi viittaa johonkin käytännölliseen suunnitelmaan, johonkin uuteen ja raikkaaseen. Joku uusi suunnitelma mulla nyt niin kuin on päässä. Tai niin kuin tämä sana uusi suunnitelma, mulla ei ole päässä yhtään mitään. Mutta tämä voi olla joku tarjous tai lahja tai jotain, mistä pystyy kasvattamaan uutta turvaa, kestävää. Tämä voi viitata myös opintoihin, oppimiseen. Miksi maljien ritari on täällä? Käänteinen maa voi meinata myös sitä, että sä saatat tuntea olos hyvin erakoituneeksi, eristäytyneeksi joko omasta tahdostasi tai olosuhteiden pakosta, yksinäisyyttä, erkaantumista ihmisistä, asioista, sosiaalisista ympyröistä, jonkinlaista vetäytymistä. Nyt mä olin eri tarjontaa. Jännetupi, tuleus. Ei oo siis, mutta kohta on. Miksi on maljien ritari täällä? Kiitos. Aha. Ja kohtalon pyörän. Aha. Lanttien lähetti jalattialle. No joo. Mä nyt vähän yritän asetella näitä kortteja, että voisitte ehkä tuurilla jotain sitä nähdä, mutta se on nyt tärkeintä, että mä näen näin ja pystyn tulkitsemaan parhaiten, eks niin? Joo, maljojen ritarin tarkenti, paholainen, tää on kauriin energiaa. Eli hyvin vahvasti nyt mä luulen, tulee samankaltaista viestiä, mitä tuli viime tulkinnassa. Sinnekinhan oli tää paholainen. Oliko se siinä vai oliko se elementtitulkinnoissa? En muista. Vai oliko se ennen elementtitulkintoja? Jos joku fiksu osaa kertoa, niin kiitti. Mä en muista. Mä teen niitä niin hirveästi. Mutta paholainen, se puhui just ekosta. Mä puhuin just, sä pääsin kertomassa tästä sydämen seuraamisesta, teoista, mitkä tehdään sydämestä. Kun me nyt kuullaan se sydämen ääni, kun jotain ekopohjasta on voitettu, jotain materiaalista. Täällä saattaa olla oikeasti joku menetys, joku false sense of security, asema, työ, raha, turva, joku tällainen, joku mistä ollaan pidetty kynsinhampain kiinni, jotain mitä ollaan yritetty kerätä, täyttämään jotain, korvaamaan jotain. Ja se saatetaan tulla menettämään. Tai se saattaa heilua ja sitten se sydämen ääni kuuluu siellä nyt tämän ekon takaa. Paholainen tosiaan puhuu ekosta, materialismista, haitallisista asioista, ihmisistä, yhteyksistä, käyttäytymismalleista. Eli nyt olisi hyvin tärkeää kuunnella sitä sydämen ääntä. Haluaako se sun sydän? Kun sä hiljennyt ja kuuntelet sitä, kuiskaileeko se sun sydän sulle, että mä haluan paljon rahaa. Mä haluan uuden veneen.
mä haluan uuden käsilaukun. Sitäkö se sun sydän puhuu sulle? Fine, okei. Okay. Jos voit vilpittömästi sanoa, että sun sydän puhuu sulle tällaista, niin fine, go with it. Mutta yleensä se sydän tuppaa puhumaan tai pyytämään vähän eri asioita. Se saattaa kuiskailla sulle, että haluaisin jonkun, jota rakastaa ja joka rakastaa mua tasapuolisesti. Haluaisin turvaa, haluaisin anteeksiantoa, haluaisin hellyyttä, haluaisin läheisyyttä, haluaisin toteuttaa itseäni. Yleensä nämä on semmoisia asioita, mitä ne sydämet tuppaa juttelemaan. Ja sitä ei kuulla ennen kuin tämä paholainen on selätetty, eli päästetty irti jostain. Mikä on ollut ehkä vaan pönkittämässä sun egoa. Koska se tuli miekkojen, maljojen ritarin alle, se saattaa puhua jostain romanttisesta yhteydestä tai suhteesta jonkun kanssa. Ootko sä tässä vilpittömästi vai onko se sun joku egon halu, tarve olla tässä? Voit olla tekemisissä kauriin kanssa tai vesielementin kanssa, en pakota. Kohtalon pyörän tarkenti, sauvojen kuningas, nyt on tulienergiaa, oinasleijona jousimies. Eli mä oon ohin tämän sanan, sauvojen. Sauvojen kuninkaalla on fokus. Hän haluaa rakentaa, hän on intohimoinen, hän on rohkea, hän haluaa saavuttaa asioita, uusia asioita. Tämä voi mennä uusia aluevaltauksia, uutta alaa. Täällä on nyt se sydämen palo, se intohimo. Ja sitten se päättäväisyys, että tämän mä haluan, tämä mulle kuuluu, mutta ei tässä fiiliksessä, eikä niin kuin paholaisen fiiliksessä, vaan mitä siellä sydämessä polttelee. Ja sulle tulee mahdollisuus nyt siirtyä sinne, että tämä kohtalon pyörä pyörähtää, olosuhteet saattaa muuttua tosi hyviksi, niin kuin positiivisiksi ja mikä tämä sana on. Otollisiksi tätä uutta siirtymää kohti. Tämä voi olla joku vaihdos asemassa. Tämä voi edustaa myös ihmistä, joka on tulossa sun elämään. Jonkun, joka kohtalo pyöräyttää sun eteen. Saattaa olla tulielementti tai joku ollaan tulta kartalla, mutta ei ole pakko olla. Mutta tämä on intohimoinen. Ja jolloin intohimoinen ote siihen elämään ja olemiseen. Halu luoda, halu viedä eteenpäin. Lanttien lähetin tarkenti tähti. Tämä on vesimiehen energia. Ai niin, ihanaa syntymäpäivää kaikille vesimiehille. Unohin, vesimiehen kaudessa eletään. Tähti luo uutta toivoa. Lanttien lähetti. Tämä on joku jotain, mitä sä oot toivonut. Tämä luo uutta toivoa. Tämä nyt sanoo, että mitä tahansa. Täällä voi olla joku menetys, että älä menetä toivoos. Joku uusi tarjous, joku kullanarvoinen tilaisuus, uusi ovi on aukeamassa sulle ja se uudistaa sun toivon. Jotain, mitä sä oot toivonut. Tämä on ehdottomasti joku kullanarvoinen tilaisuus. Tämä voi olla myös ele, tämä voi olla anteeksi pyyntö, lähetä tuo viestejä. Tämä voi olla joku pyyntö niin kuin konkreettisesti ehkä tavata tai nähdä, puhdistautua, pyytää anteeksi. Tähti meinaa puhdistautumista ja anteeksi antoa sekä omalle itselle että toisille ihmisille. Mutta pakan pohjalle pitää muistaa kuitenkin sinne jäitää miekkojen ysi. Yritä olla näkemättä sun tilannetta ja lähitulevaisuutta niiden pelon ja huolien ja murheiden silmin, vaan yritä luottaa. Kuuntele sitä sydäntä, mitä se sulle juttelee. Ja jos se ei juttele uudesta veneestä tai uudesta käsilaukusta, niin sillä saattaa olla oikeasti jotain tosi tärkeää sanottavaa sulle. Täällä on teko rakkaudesta, puhtaasta tunteesta, asiat tulee liikkumaan eteenpäin, olosuhteet tulee muuttumaan otollisiksi. Täällä on uusi tilaisuus johonkin upeeseen, täällä avautuu monta ovea ja
Erityisesti yksi niistä johdattaa sut onneen ja paranemiseen. Ja tähän loppuun mä mulkasin vielä ton enkeli, Angel Answers Oracle -pakasta. Mulla on liikaa näitä kortteja. Ei ole koskaan liikaa kortteja, mutta päällekkäin pinottuna ne tippuu. Koputinko mä? Mikä viesti on tähän loppuun mun rakkaalle örvelö murusille? Mikä viesti helmikuun huudeille? Mikä viesti on örvelö? Take action, sanoo hän, ja pakan pihalle jäi choose a new direction, valitse uusi suunta ja liiku sitä kohti. Mä olin just juttamassa tätä Sauvojen kuningasta. Sauvojen kuningasta, kun noi nytten sitten tuli tai tippu tähän. Eli sit kun tuntuu, että aika on oikea liikahtaa, kun se sydän juttelee sulle ja sä kykenet kuuntelemaan sitä, niin sulle osoitetaan suunta. Mä luulen, että sulle osoitetaan se suunta, minne mennä, minne jatkaa, mikä on se oikea ovi näistä monista ja sinne tänne sun paikkaan. Ja kun niitä viestejä tulee, kun sä näet sen ohjauksen, sä voit pyytää ääneen sun henkioppailta ohjausta, apua, viestejä. Kun sä näet sitä ja susta tuntuu silleen suht varmalle edes, niin on rohkea, ota liike sitä kohti. Ei edes pieni joku semmoinen vauvan askel, niin se on ihan suuri valtava homma. Ja tää on uusi suunta sun elämässä. Parempaan aikaan, parempaan vaiheeseen sun elämässä. Semmoinen viesti läpi teille. Toivottavasti kolis. Jättäkää viestiä, kertoilkaa fiiliksiä kommenteissa. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaa nyt. Se on mulle iso apu. Jätä peukkua ylöspäin. Mua pystyy seuraamaan kanssa Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja jos sua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tulkinta multa, korttitulkintaa, niin ohjat siihen löytyy tuosta boksista alhaalla. Siinä on se pikku väkänen, niin klikkaa sitä auki. Siellä on romaani. Mutta on ystävällinen ja lue se kunnolla läpi, siellä on kaikki tarvittavat tiedot sulle. Ja joo, mä palailen sitten ilmeisesti 14. päivä, joka on ystävän päivä, seuraavan kollektiivin luennon kanssa. Siihen asti pitäkää huolta, ootte mulle rakkaita ja siunausta. Moikka!